Morjesta, morjesta. Tervepä tuloa Antin kanavalle tänne Sarkaan. Ilma alkoi pikkuhiljaa tuosta paraneen. Aamulla vettä satoi niin maan paljon. Mennäs katsomaan mitä täällä nyt on oikein traktoreita. Kolme universaali. Kolmen 020 jontikka. Loistavaa, nyt olemme saaneet ensimmäisen osan tätä suurta kavalkaa. 135. Kiitoksia kaikille kuljettajille. Nyt onkin aika siirtyä vähitellen varaamaan parhaita paikkoja täältä verkkopoikien lavan ympäriltä. Eli täällä toisessa päässä 3 tonninen. Täällä on tällainen turvanauhoilla ympäröity alue. Me kuvaan, niin mä oon täällä. Herkus on traktori. Ei tällä hetkellä ihan tunnistettavan näköisessä muodossa, sillä se on aivan vallasina. Syntyykö tästä kokonainen traktori ja miten kauan verkkoilla sen kokoamisessa kestää? Sitä päästään jännittämään kello 12 lähtien. Eli tasan kello 12 Antin kultamaha. Täällä on kuulemma sekä ajanottaja että muutamakin tarkistusajanottaja, jotta saadaan virallinen ennätysaika tälle päivälle. Mikä on tämän päivän kunto pojilla? Että on kokonaan kasassa. Tämän jälkeen meillä on sitten vielä vuorossa tuossa puoli aikaan seuraava ajelunäytös, eli nyt sitten nämä traktorit, jotka Utiran 744 pääsevät ajamaan. Poni. Ja kello 13 tämän traktoriaukion toisella puolella siellä on miehestä ja naisesta mittaa. Siellä on tänään se lihaskunto parhaimmillaan ja vedetään hartsuperkua siellä ja koneen vokaalit on siellä luvassa, eli nyt jos haluat ilmoittautua tähän 318 kasilla. Täällä velttojen luona 35. Kärnämän Tapani. 35. Samalla paikkaa. Multikuveri. 165. Lahjoiteltalla Voima Pienviljely-yhdistyksen reippaat emännät ja isännät. 35. X. Ja sitten Pintolassa on tarjolla lounasta. Eli siellä jos siinä X. Tasauspyörästön lukolla. 20 alkuperäisellä remmisiivolla. Siellä on myöskin tommoset infokyltit edessä. Ja sitten ihan tämän tilaisuuden melkein lopuksi arvotaan palkinto Mäkelä Heikin 165. voittaja 135. arvotaan niiden osallistuneiden kesken palkinto. Ja sitten komeana paraatina kello 14 tapahtuvan päätteeseen traktorit nähtävänä sitten kukaan niin kotiin alleen.
Sepposen ollut Universe. Viihdytään jo täällä Nurmientälällä meripuolien avan ympärillä. Voin tästä vielä 10 minuutin ajatella ja minikirjoituksia tai Eikin se tori. ulkosuhteella pidetään vähän PR-työtä yleisön kanssa ja sitten tasan kello 12 lähdetään sitten kisasuoritukseen. Porsche. Nyt laulettiin aina osata ennakoida, kun kysyy kotiin. Nuorisokusto 502. Tairi. Turpo 702. Eli 150 timanttisarjaa. Viisi kuusi viitonen. Tarpeeksi vanha hytillinenkin tänne sopii. 3470 Terkku. $3 Lintulan kummenssi 8. Joo. Joka niitä on korjattu sillä niinku millilaakereilla. Raatirimajori. Ja Pekka. Lintulan Superdexta. Elini Juha. Superfarmalli. Artturi Anttila Mörkömajori. Kauniisti patinoitunut Gledrakki. Termoti Mörkö. Siinä piikkipyörä. D-rinki.
Erki varmaan. Katsotaan sitten vielä. Tästä täällä tapahtuu. Kos täällä pian alkaa verkun kokoaminen. Väkimäärästä päätellen siellä on täydessä vauhdissa jo menossa, mutta kokeillaan vielä, jos keritään sinne katsomaan, millain Vesilahden poikaan aika menee. Hiljasta näkyy vielä on esiintymislavalla. Antti kerkee just sinne katsomaan, tekee videon mittaa hiukan lisää. Aina vaan käy päivä. Aina vaan traktori hoitaa. Aina voi joo, mutta ei kyllästi ole. Toi on heitä ajosivulla. Sitä mieltä, että ei siinä kuvata. Kiitos. Joo, tämä porukka on Vesilahdesta ja lähikunnista. Tehdään nyt pieni esittely, niin koostuu kasaajista, eli jos nostatte samalla vähän kättä sitten. Traktorin omistaja Pertti Uuserkkilä, Asko Komu, pojat Sivu ja Jari Alkoski. Oma nimi on Jorma Kispala. Eli ollaan pari vuotta sitten Pertti kerää kaakapaa tai jotenkin. Kuuluuko se sieltä? No niin, ei tule tuolta. No niin, jos alkas kuulut pakkumia. Tosiaan vuotta sitten niin on se traktori siinä kilavalla ja laatikoissa on osat ja sitten se mietti, että mitä se sillä tekisi ja keräsi porukan kasaan. Siitä on nyt harjoiteltu jonkun aikaa ja sitten viime kesänä muutama kerta siintymässä. Ja tänä vuonna taitaa olla 6. päivä. Tai verrattista pakkaa. Kokeillaan täältä suunnasta. Jos tää onnistuisi. Tosiaan sitä on nyt muutama kerta harjoiteltu ja saatiin kutsu tänne. Päästään kokeilemaan täällä. Porukkaa on ihan kiitettävästi tullut. Toivottavasti putkin tulee vielä katsoa. Parin minuutin päästä pitäisi aloittaa.
laji on tietääkseni irlantilaisten aloittama, eli Britein saarilta. Siellä on useampi porukka ollut jo takaisin. He on tehneet erilaisia ennätyksiä siellä johonkin 7 minuutin suuruuteen. Ja joukkueet ei ole pelkästään tämmöisiä äijäryhmiä, vaan siellä on sekajoukkueita ja puhtaita naisjoukkueita. Ja aina on tehtävänäni Fergusonin 20 purkaminen ja kasaaminen. Odotetaan ihan pieni hetki vielä ja siellä viimeisiä keskittymisiä vielä pojilla ja kohta lähtee sitten kasaminen käyntiin. Meillä on virtuaalinen asianottaja täällä vieressä ja sitten toivottavasti saadaan pikkusen selostusta myöskin mitä tapahtuu. Meillä mikrofonin kantomat kantaa pienet haasteelle selostukselle, mutta onneksi löytyy tältä meidän managerihenkilöltä Mitta, niin hän varmasti näkee tuolla suunnilleen mitä on tapahtumassa. No niin, kello on saatu 12 ja paikalla on myös Arto Haapaka-Korpi. He on harrastaneet Suomessa tätä lajia aikaisemmin ja hän on tänään todellinen virallinen ajanottaja. Ei luota meidän kelloille. Tähän lajiin kuuluu se, että ajanottajasta on aina kova keskustelu. Mutta oletteko valmiit? Hyvä. Sitten voisi alkaa tarrautua. 3, 2, 1, aloita. Sieltä nousee vaihdelaatikkoa ja pikkusen tunkia tueksi ja sitten pitäisi laittaa jo perää paikalle. Tarkoitushan on kaikki osat saada paikalleen ja kaikki pultit kiristetään tiukempaan kuin käsikireyteen. Eli ei suinkaan sellainen niin kuin tehtäisiin remonttia, että väännetään momenttiin, mutta sormin ei saa mikään aueta. Ja tämmöinen suomalainen käytäntö on, että me ei mutata öljyjen kanssa. Eli vaihelaatikkoon ei laiteta öljyä verrattuna näihin britteihin. Homma etenee. Nyt alkaa löytää suurin piirtein omat nurkkansa. Tämä homma alkaa aina sillä että kaikki on yhdessä pienessä nipussa tuossa keskellä. Sitten se hajaantuu ja lopuksi ne on taas pari mutterin kimpossa 4 miehen. Etuakseli on löytänyt paikkansa. Ohjausvälineet alkaa tuohon vaihdelaatikon päälle löytää sijansa.
Tekissahan käytetään vain näitä käsityökaluja, ei sähköisiä eikä paineilmaa. Siinä mielessä, jos jotkut on kiinnostuneita, niin helppoa alkaa, kun ei tarvitse tehdä isoja investointeja. Muutama vanerinpala, yksi vanha traktori, pari pakillista työkaluja. Loppu on intoa ja harjoittelua. Niin loistavaa piliä kuin mitä tänään on täällä, niin ei ole kertaakaan aikaisemmin ollut. Joko ja sitten tänä vuonna niin 30 asteen lämpötilassa. Ja ainakin sään puolesta niin ei ole mitään selityksiä. Perämurikka on löytänyt paikkansa ja akselikotelokin alkaa menee siellä. Olisi yli 3 minuuttia kasattu. Ei mitään kiirettä, kunhan jatkatte samaa tahtia. Tähän asti on mennyt vielä hyvin sillä, että ihan kauheasti eivät ole vieneet toistensa työkaluja. Parhailla kertaa niin joka ainoa työkalu on päämiehen jaloissa. Harjoittelu on tuottanut tulosta. Ilman pussarikin rupeaa löytää sijansa. Vaka-akseli löytää paikkansa. Osa noista muttereista on sellaisia, en tiedä mikä vika niissä on, mutta ne tuntuu aina sormista. Paine säilyy ja löytää paikkansa. Ja 5 minuuttia on kasassa. Se rupeaa ihan tällä hetkellä muistuttaa traktoria. Moottorit on se, mikä tekee sen näön. Renkaat on vaan viimeistelyä. Vettä syynäriin ja takarengasta paikallaan. Sieltä nousee jo toinen eturengas.
Sitä on aikansa ensin tehty töitä ja sitten sen jälkeen se on ollut erilaisten intisyjä suunnittelijoiden kohteena ja edennyt ikinä. Ja sieltä eteni tosiaan Pertti Kuusekkilän käsiin ja nyt se sitten saa kyytiä tuossa lavalla. Puretaan ja kasataan kuukaudessa. Nyt alkas uuden aika tehdä viimeistelyä 8 minuuttia 15 sekuntia. Takapäässä vielä toinen pukki. Onko takapyörä kiinni? Ei ole vielä. Paikallaan, mutta saa purkaa. Sitten ajalaskelta se pyörä oli virallinen aika. Mulla on 27 sadasosaa yli. Siis aikaa meni puolitoista. Nyt hetki huokasuun käsityöllä. Meillä on täällä tänään hienoa ohjelmaa ja sitä seuraa vielä. Meillä on ajanmääräys Ojala 3 luosti kello 12.30 ja silloin lähdetään sitten ajamaan museon puoleisilla traktoreilla. Elikkä tässä on tämmöinen kiekkakäytävä, joka erottaa näitä traktoreita toisiltaan.
Mikko Ferku kasassa, niin vähän Merran Matin ja Kuosmosen aamoottureita. Geering. Niin Merillä on vähän harvinaisempi. Tuskin enempää kuin nuo Matin moottorit käyssä kunnossa. Sitten hepponen veto. Sieltä vähän kuljetuskalustoa. Saadaan puolen tuntia reilusti videoa tästä. No Heliniuhan 104. Kakkonen Hoomalin kani ja Manni. Siinä on toinen kani ja eiköhän tää nyt sit mahda olla tässä tää tämänkertainen on se koneenäyttely. Tuli siitä sentään Perskulla soikoon poutokin ja aamulla liottiin pahan päiväisesti, mutta tälläin. Ensi vuonna varmaan jatkeskellaan sit taas, niin käykäähän katsomassa Antin videoita. Heippa!